Jep. Tää on niin haippi, tiiäks, kun syötään tainuudeli sapuska. Tää jotenkin tiiäks niinku... Nam. Mut nyt mä bulkkaan. Niin vai mitä mä? Itseäs. Kaikki mitä mä teen, se on Big Dog Style. Äsken just 2 treenit ohi. Ensiksi nyrkkeily, sit Kyokushin karate. Nyt kotona levätään hetki, niin kuin kaikki pystyy näkemään. Nyt on haippi, nyt mä bulkkaan. Ja syön Thai China sapuskaa, takeaway foodia. Ja Almakin syö. Almakin tykkää. Ja sit semmonen juttu, mä voin sanoa, kaikki naiset tietää mut, kaikki naiset tuntee mut, ne tietää mut, every woman, every girl, every gal, every woman, they know me, they know who I am, every girl knows me, right? Yo, every girl knows me, every girl knows just directly who I am.